Päivä numero 4 starttaa vientiin. Nyt laitan just päälle kinkiä jalkaan ja lähden nostamaan tsemppiä kuntoon. Kello on 20:08. Ja on siis tiistaipäivä, meidän viimeinen päivä ennen lähtöä. Nikke hyppää tsampilla tuossa puolen tunnin päästä, niin se on viimeinen ratsastus täällä, joten nyt mennään äkkiä. Huomenta, pämppis. Pämppä. Tsam. Moro. Moro. Huomenta. Mä oon kyllä vähän yllättynyt, koska täällä vähän ehkä sataa lunta. Ja siis ei todellakaan paljon, mutta vähän sillä leijailee maahan lumihiutaleita. Ja se on epänormaalia. Mut ei se mitään, viimeinen päivä. Tännekin on tulossa kuulemma kylmää. Täällä on ollut pakkastyöllä. Mä oon jäässä. Niin nyt sitten mennään Suomeen ja siellä on -2. Pämppis haluaisi mennä maastoon, se yrittää kääntyä ympäri, kun se olisi halunnut mennä tänne toiseen suuntaan, mihin me oltiin äsken menossa. Sen mielestä maastoilu on parasta ikinä. Mut nyt sä pääset hyppää, et maastoon. Me mennään siis täällä alkukäyntein. Odotetaan, että Nikke tulee hyppäämään. Mitä sä tuijotat? Älä hypi sinne. Älä hypi. Koira. Meillä tuli pikkasen nopea lähtö. Tsamppi on täällä mun takana. Mä kävin vaihtaa jo vaatteet ja jätin sen kuivuun tuohon solkkuun siksi aikaa. Ja nyt mä heitän sen äkkiä tallin ja lähdetään. Ja mä en edes ole sopunut eikä mitään. Mutta nyt pitää palauttaa auto lentokentälle, että ei saada sakkoja. Hei hei rakas. Nähdään ehkä joskus, tai sitten ei koskaan. Hei hei! Me tultiin vielä käymään tämmöisessä hevostarvikeliikkeessä. Taas. Me ollaan käyty 3. vai 4. Ja mä löysin nyt Röcklin hanskat itselleni, koska eilen mä en löytänyt, koska ei ollut kokoa. Nyt on, ja mulla on kulunut mun vanhat puhki. Ja sit mä ostin tämmösiä sinisiä rusetteja, koska tapana on laittaa aina, jos letittää hevosen, niin yhteen tämmöiseen lettiin tämmönen onnerusetti. Niin se tuo onnea kisoissa. Niin sen takia. Operaatio tankataan autoon käynnissä. Nelli siellä tankkaa. Ja pitkis on kuski. Ja mä yritän päivittää Instagramin videoa, mut se lataa tosi hitaasti. Joo. Se on kyllä kiva, että täällä on, että saa käyttää nettiä 600, mikä se on, megat.
mittavuu. Niin 27 euroa. Okei. 27 senttiä. Siinä tuli info paljon maksaa bensat. Mä olen jätti. Mä olen kotka. Mä olen leijona. Viidakossa. Seuraava operaatio on löytää, miten päästään lentokentältä junalla tai metrolla tai jollain hampurikeskustaan. Se on meidän seuraava brokkis, mut nyt. Mä vaan syötään. Kello on siis mitä se on, 11. Ja me ei olla syöty vielä mitään aamupalaa. Nää vetää nyt tätä. Ai sä söit? Huijari. Tervetuloa Hampuriin. Yes. Täällä me ollaan. Päästiin siis junalla tänne nyt. Mennään, että joku ruokapaikka. Löysimme Zaraan tiemme. Eli tervetuloa taivaaseen. Yllätys, kyllä. Olemme taivaassa. MP tämä paita. En mä tiedä, mutta jollain tavalla mä tykkään tästä. Mitä hän tekee? Tulimme syömään. Vihon, jonka hinta oli 560 euroa. Ai sä haluat kuvan koirasta. Pitääks mun kuvata sinne? Kuvataan koiraa. Siellä se on. Katsoo vaan tänne. Käsimatkatavaroja on, mutta tämän verran kuitenkin. Aha, nyt se lähti karkuun. Pikkiskarks. Lentokentälle päästy. No, nyt mennään kuulemma shoppailemaan vielä. Mä en kyllä tiedä millä rahalla nää meinaa shoppailla, mutta pikkiksellä on säästöjä. Ei oo. Ohitse. Mä tulin just tähän kotipihaan ja vien nämä matkalaukut nyt sisälle ja Pihkis ja Nelli jatko sitten matkaa vielä Espooseen eli heidän kotiin tai omiin koteihinsa. Ja joo, täällä on ihan sairaan kylmä. Siis Saksassa oli +5 ja täällä on -15 tällä hetkellä. Eli 20 astetta lämpötilaeroa. Hyvin yök. Nyt mennään sisälle lämpimään ja nukkumaan, koska kello on siis tällä hetkellä, se on kohta 11 vissiin illalla. Ja mulla alkaa työt 6:00, eli mä joudun herään 4:30. Inhottavaa, mut joo, nyt mennään sisälle lämpimään. Mä oon ihan jäässä. Mä tajusin, että mun auto ei tule oikeesti koskaan käynnistyy huomenna, koska sitä ei ole käynnistetty 4 päivää ja aamulla on joku -20. Niin mun pitää käydä laittaa se lämppäriin, koska muuten mä en pääse töihin. Se olisi ikävää.
Mä en mene juuri koskaan hissillä, mutta nyt koska on nämä matkalaukut, niin on pakko. Ei jaksa kantaa portaita näistä.